Verkkokauppaprojekti alkoi järjestelmävalinnoilla ja tarvitsimme järjestelmän, joka hallitsee saldot, keräyksen, palautukset ja myös tuloutukset. Tämän vuoksi Abacus oli valintamme, sillä kaikki toimii käsipäätteiden avulla. Hyllytykset, keräykset, palautukset, kaikki hoituu ja suuri osa niistä, mitä tehdään, niin tehdään tällä Siebran käsipäätteellä. Abacus-järjestelmän avulla olemme voineet poistua paperin ja kynän käytöstä kokonaisuudessaan koko varastotoiminnassa. Suurimmissa kampanjoissamme voimme lähettää Abacus-järjestelmän avulla yli 1000 tilausta päivässä pienestä varastostamme Oulusta. Abacuksen ja käsikapuloiden käytön ansiosta keräysvirheidemme määrä on pyöreä nolla omasta varastosta. Intersportin verkkokauppaprojektissa Optiskan toimitti käsipäätteet, varastojärjestelmän ja myös VLAN-verkon koko myymälään ja verkkokaupan varastoon. Ilman varastojärjestelmää emme olisi pystyneet kasvamaan näin nopeasti, näin lyhyessä ajassa.